koska näissä hoitopalavereissa sun on täytyy olla vahva. Hoitopalavereissa on se omainen, joka on sairastunut, ja sitten oot sinä. Niin ethän sä hänen kuulen, sen sairastuneen kuulen, ala puhumaan, että kun mä oon nyt niin itse kauhean väsynyt, ja mä en nyt missään nimessä haluaisi ottaa sua viikonlopuksi, kun mä oon niin väsynyt, ainakaan mä en näin tehnyt. Aina mä kerroin, että totta kai sä pääset kotiin ja tulet vaikka heti ensi viikonloppuna ajattelematta sitä, että jaksanko mä itse. Että pitäisi olla hoitopalaveri myöskin niille omaisille ilman sitä sairastunutta. Että sä voisit kertoa, että nyt viikonloppuna mä oon niin väsynyt, että mä en jaksa. Ja sitten hoitopalaverissa kerrottaisiin, että nyt viikonloppuna on parempi, että sä oot täällä osastolla. Että koska se sairastunut on jo pahoillaan siitä, että hän on sairastunut, niin ei hän halua enää sitä, että hän kuormittaa myöskin sut, että sä et nyt jaksakaan häntä. Koska kyllä esimerkiksi tällaisista asioista olisi hyvä, että omainen pystyisi joko ryhmässä tai hoitohenkilökunnan kanssa puhumaan. Mä löysin sitten tämän FinFamin ja soitin sinne tuki- ja neuvontapuolelle. Ja sieltä sain sitten henkilökohtaisen ajan. Ja sitten mä menin sinne ja 45 minuuttia suunnilleen mä olin siellä. Ja ne oli aitoja ihmisiä ja sellaisia sydämellisiä. Ja niille mä sain itkeä ja parkua ja kertoa, miten pelokas mä oon, kun Miikka tulee viikonloppulomille. Niin heiltä mä sain niin kuin työkalut käsitellä itseäni ja sitten näitä Miikan kotivierailuita. Et se oli mulle sellainen avain siihen omaan jaksamiseen. Ja yhtään tyhmää kysymystä en esittänyt, mihin en olisi saanut hyvää vastausta. Ja sitten oli, sen jälkeen oli niin, että mulle kerrottiin, että he järjestää tällaisen juuri sairastuneiden vanhemmille tällaisen kurssin, ja siellä oli vapaita paikkoja, niin mä pääsin sitten tällaiseen mukaan. Ja siellä oli sitten muita juuri sairastuneiden vanhempia. Ja se oli aika jännä, kun me tavattiin siellä aulassa, niin meillähän ei ollut mitään lappua, että kuka on minkäkin takia siellä, mutta siellä tunnisti heti, että toikin on väsynyt omainen tai tiedonhakuinen omainen. Ja meillä oli hirveän hyvä kurssi. Tämä kurssivetäjät oli ajatellut, että meillä on lappusulkeiset, eli heillä oli valmiita lappuja ja kaikkia, mutta he ei päässeet niitä ollenkaan meille esittämään, koska meillä oli niin keskusteleva ryhmä. Ja siellä itkettiin ja saatiin ammatti-ihmisiltä työkaluja ja sitten oli illalla meillä sitten iltaohjelmaa. Ja mä nauroin sitä, kun kaikki siis itkettiin ja paruttiin, niin se ilta oli niin ihana, kun ikäviä asioita oltiin käsitelty ja saatu paljon ajateltavaa. Niin sitten illalla meidän ryhmä piti tosi hauskaa ja heitettiin huulta ja oli tosi... Ja edelleen me ollaan vielä ystäviä näiden kurssilaisten kanssa. Et se on ollut semmoinen, että niihinkin kannattaa omaisena osallistua, että ne on ihan voimaannuttavia.